vittu meinasi osua puuhun. Ready? En ole karaffin. Nyt oli siisti. On vitullinen tuu. Meinasi ajaa sinne ojaa. Hyvää huomenta. Lähtee 3. aamu täällä Järvsössä. Ja kohta mäkeä mä syön tässä nopeasti tämmösen Knorrin hommelin ja vedän kamppeet niskaa. Tää on tosiaan 3. päivä jo, kun me ollaan täällä. Mä rupean olemaan vähän kädet kipeänä jo, mutta eiköhän tämä tästä. Seuraavana kanjoni ja eilen rasvasin justiinsa ketjut. Joten katsotaan vähän My Day-matskua tältä päivältä. Katsotaan kuinka paljon mä muistan kyllä tosin kuvaa. Jos ei halua tämmöstä My Day-matskua lisääkin, niin pistäkää hei ihmeessä tilauksen kanava ja tykätkää tästä videosta, niin mä tiedän, että haluatte näitä. Mä alan nyt syömään. Ton verran jäi vajaaksi, sitten tää oli. Mitäs meidän mökille muuta kuuluu? Kengät jalkaan ja ovet lukkoon ja mäkeen niin sanotusti. On kyllä mukavan näköinen. Täällä ole perhana oikeesti ketään. Täällä ei ihan oikeesti ole rehellisesti ketään. Nyt on sellainen näitä kavereita, että ne tulee tähän näin ja lähdetään mäki. Tai tämmösiä nesteytys, mitä nää nyt on. Ei tuu niin. Pysyy vähän paremmin toi neste. Mä evettää. Katsotaan millainen ensimmäinen nousu. Ai että. On kyllä hyvän näköistä. Mitä se huutelloo siellä? Niina Dag. Juhan. I don't speak Swedish. Joo. Siis My Day. Siis kuvataan mitä. Älä nyt saatana, mä en halua pännejä. Mut joo, ensimmäinen lasku. Katsotaan. Mihin me ollaan menossa? Alas. Aha, alas ollaan menossa, joo. Nonni. Katsotaan mitä tulloo. Mä niin liian hitosti. No niin. Nyt tulee niinku se hyppyli. Ui vittu! On kyllä pitkiä nää. On kyllä erittäin pitkiä. Ja kuiva. On kuiva. Mä oon yrittänyt harjoitella vippiä. Ei vittu. Ihan kuollu vittu. Eka lasku on pahin. No niin, sit mennään. Ei vittu vielä. Ready? En ole. Ollaan tää pari Tulee minuuttia. kylmä, mennään nyt. Viimeinen tulee, nyt lähetä. No mennään nyt sitten. Eikö sä kuka mennä? En minä tiedä. Ui vittu, meinasi ajaa ohi. Ihan kuin olisi eka kerran laskenut saatana silloin ekalla päivällä. Ei vittu. Ei miksi mä oon näin paskana? Varmaan siksi kun sä oot 2 päivää täällä.
No kyllä joo. No ei tietenkään. Onko peräti pelkät kuoret? Oho, on siellä vähän jotain pehmeitä. No, mites ranna? Nyt ei muuten tunnin kylmää vettä. On se vähän aikaa lorottaa. Vittu tää kusellään. Toi... Nyt ei ainakaan vielä. Mä veikkaan, että kello pois. Se oli se... Oli se kello, kato siitä, sun näin, niin se painaa siis se oli aika kireelläkin. Juu, joo. Ja kaatu. Ja kaatu. Hoho. Joo, tässä pieni tauko ja takaisin ylös. Lonkero otti perkele mukaan. Jotain se puhuu, että sä ohitit sen. Ajomiehen juoma. Mennäänkö ylös? Vedetään Barbrew. Mä oon harjoitellut vippejäkin tässä, en tiedä mitä ne kamerassa näyttää. Katsotaan. Oikein mukavaa. Tää on kyllä niinku ihan lempparilinja. Ottaa kyllä käsille tää 3 päivää takana, niin voin sanoa, että kädet on aika kipeät. Vähän juomista. Valtteri Bottaksen noita... Olisiko se easy peasy? Tosta noin. Oi perkele! Oi! Niin se oli tosta jo. Mä menin tuolta silloin sen. Niin tuolta. Se oli ihan helvetin pitkä. Siellä oli... Mä ajattelin, että se on helppo. Mut kun siellä oli jokainen semmonen niinku... Ihan niinku rantahiekka. Tänään en tuu Brood, ei mennä. Mä ajoin sitä tänään. Joo, Joo. mitä? Mennään toi Manoliittoon. Meikö sä ensin? Mä tuun semmoista omaa vauhtia. Joo. Mut mennään siitä isolta tasanteelta sinne. Joo, jaksaa ottaa siihen hetken. Juu. Kun mä en oo nyt ihan varma missä kohtaa se on. Mä en nyt täältä mitkään katsoa. Vittu meinasi osua puuhun! Oi perkele! Toi on vaikea. Oi perse! Tää on aika kuumottava silleen, kun on vähän nälkä. Ei välttämättä ole tää reaktiokyky niin hyvä kuin voisi olla. Mä ehkä niinku seilaan tässä pyörällä. Näkyy siistei nää sillat. Ja tonne.
huomaa, että on taas puristanut. Mä huomaan taas, että tossa puristi ihan perkele. Ai. Mennäänkö tosta? Mennään vaan. Kato ensin, että hetkinen tossako se menee, mutta ei sillä ole kyllä valkoisia vaatteita. Joo. Ja ei kun mökille. Ai vittu! Ja sit on ojaa. Meinasin ajaa sinne ojaan vittu. Onneksi oli kamera päällä. No en, mä luulin, että siinä on vaan joku ihan pikku nyppylä vaan, mutta siinä oli ojaa vittu. Huhhuh. No sehän lähti helposti irti, se poli. Huhhuh. Pyörän vaihto. Ottaa tuon enduropyörän käyntiin. Sehän lähti irti. Sehän lähti. Jos sai syön patukaa ennen kuin syö kunnon ruuan. Miksi mä tulin tähän aurinkoistuun? Lähteekö yhtä helposti? Ai tää? No, vai lähtikö se? Siis mä vaihdan vasta. Miksi sillä on ollut polki? Ei kun niin joo, nää oli tossa toisessa pyörässä, joo. Huhhuh. On muuten tämmönen Cornyn Big Peanut Chocolate. On muuten hyvä. Ei mitään muuta kuin tämmönen Knorrin Bolognese, yksi leipä ja Fantaa. Ja sitten takaisin mäkeen. Just tässä nyt katon, niin pitäisi tunnin päästä olla ukkosta. Mutta en tiedä kyllä mistä pilvistä se ukkonen tulee. Ihan vitullinen tuu! Mutta pitäisi vähän vettäkin sataa. No, katsotaan. Mennään mäkeen kohta takaisin. Eikö asiat jossakin kohtiin tuu. Ei saatana mikä keli. Kohta sataa vettä. Mutta ennen sitä lähdetään kuitenkin mäkeen. Ui saakeli. Vähän yrittää jotain vipin tynkästä, mutta en tiedä onnistuuko. Ehkä se tästä harjoitustekemästä. On kyllä aika kova. Nyt vetäisin kyllä perseeseen kiinni. Kello jäi saatana. Kello jäi. Minne? Vittu. Siis tippuko se? Eikö siis jäi kato toiseen pyörään? Ei perki. Siis tuo mennään. Häh? Mennään tää. Mikä toi on? Mä en muista nimeä, kun tässä ei oo, mutta se on niinku... Onko se hirveä kivirynkytys? Ei oo, sä yhtään kiveä. Aha. Siis tää on ihan... Nyt vituttaa kyllä, jos se on jotain ihan vitus ei muutti. tässä oo kivi, tää on ihan siis... Niin mut vituttaa, jos se on ihan smoothia nyt, koska... Ei oo kokeillut. Mulla on hajukaan millainen tää on. Täytyy mennä vähän rauhallisemmin, kun ei tiedä mitä täältä tulee vasta. Tää tulee tähän. Meni vähän vituiksi tuo nyt. On sieltä kyllä oikeesti aika tumma tulossa. On.
Perkele, kun menee hissit kiinni. Haluatko räppästä muustakin kuva? Ville jäädään odottaa se sade ja mennään Kristinille sitten. Toi on oikeesti aika raffin näköinen. Mikä? No toi. Toi vai? Toi näyttää on vittu polulta. No ei vitus, en mä nyt tosta polusta puhunut. En mä kyllä jää tähän oottelemaan vittu mitään vesisadetta. Ei kohta tulee vettä. Malttakaa hetki vielä. Ei niin tupakin kuostuu saatana. Mulla on GoPro-akku taskussa, en mä nyt ehdoin tahdon halua sitä paskaa. Mä menen Barbruun. No kai se on vitsi alas. Mä menen tosta. Joo. Viimeinen lasku ehkä tälle päivää. Voi olla, että myöhemmin aukee. Katsotaan. Onhan toi kyllä aika rappikeli kyllä, että mikä tuot on tulos. Kohta nimittäin tulee vettä ja lujaa. Oi perhana! Nyt oli siisti! En tiedä vaan näyttikö kameralta miltään. Tuleeko täällä perkele vettä jo? Oi perhana! Nyt alkaa ripottaa vettä. Joo. Niin. Sieltä mä tulin perässä ja mä en näe sinne, mä en tästä vierestä. Sieltä tulee. Saakeli. Niin hirveä vastatuuli saata. Ei kun mitään helvettiä mä tuota henkiä. Mennäänkö nyt sinne pump trackille? Hirveet, siis ihan kauhea tuuli rupesi käymään täällä. Ja pöllyä niin perkeleesti. Ihan vitullinen tuuli. Mitä helvettiä? Nyt niinku puoli tuntia nyt oli ihan hyvä keli. Nyt on ihan hirveä myrsky. Ei saakeli. Joo ei. Mitä sotketaan? Talutetaan. Vähän radikaalisti kyllä muuttui toi keli. Mennäänkö Hyvin ehdittiin. Mennäänkö saunan jälkeen vähän seisoskelemaan ja ottaa jälkisuutta? Vetää helikopterit tohon. Ei perhana. Huhhuh. Laitetaanko kuivun kuule heilumpaa? Kyllä tänään nyt ehtikin ajaa. Hei, pistetäänkö kuivuun vaatteet tonne? Joo, nyt saa vaatteet päälle ja kyllä se hiekkapäly aika hyvin tästä pyörästä lähti, kun täällä oli hirveä vesisade. Joo, siinä on nätti kommenkaali kyllä. Mutta ei taida kyllä tänään enää hissit aukea, kun vieläkin jytisee. Ei saakeli. Kaveri munaa silleen, tuolla just tuli saunasta. Kattelin tuossa pari tuntia salkkareita. Oli viikon ja salkkarit jäänyt katsomatta. Ja ei oikeastaan, me ollaan aika paljon lagattu nyt tossa. Ei ollut tehty oikeastaan mitään, kaikki olisi olennut jotain puhelimia. Ja... Turisti! Vittu Arto huusi ikkunasta. Ei olla ihan hirveästi tehty sen jälkeen, kun myrsky tuli. Käytin tosiaan siinä pesulla ja sit ollaan vaan lagattu. Nyt tosiaan kuitenkin pump trackille. Tuossa Tiitus Arton poika lähtee vähän katsomaan pump trackia, niin mä tiedän, ehkä mä jotain klippejä sit kuvailen. Katsotaan millainen se on. No, kyllä se hyvin vetelee, ei varmaan kyllä paljon mitään näy, mutta hyvin jytisee kyllä vielä. Aika olemattomista pilvistä kyllä jytisee.
Meneekö? Tänään tulee kyllä veri. Ei saatan. Nyt alkoi mukavasti tulee vielä vettäkin. Oltiin hetki tossa Dirtillä ja käytiin pumptrackilla. Hirveä vesisäde. Ihan kun saksilla olisi katkaisu. Naps. Kyllä mulla kuulee tuntuu siltä, että tää päivä varmaan tässä.